kyllä tällä kertaa. Juurikin sitä yli. Asta! Kyllä koskee sopimuskolaiselle myös kesäajan. Sieltä tuli valitettavasti päivän ensimmäinen maali Warriorsia vastaan. Virpi Siroselta. Vippe, Vemmelsääri, Sirre. Ja Anna Soiluva myös konvertoi maalin, jolloin pistetilanne on Vaspi aloittaa vahvasti 7 ja pisteellä. 7-0 Vantaan Salma-palloille. Onko se nyt pallot vai palloilijat? Palloille, niin. Niin se meni. Ja potkaisuvuoroon Vantaa. Eli aloitetaan sitten Warriorsien hyökkäyksellä toivottavasti. Potku on hieman epäonnistunut. Ja Warriors saavat vapaapotkun puolesta välistä. Sieltä Juulille pallo. Juuli lihamuurissa. Pallo valitettavasti Vaspille. Vaspi levittää toiseen laitaan. Iines taklaa Elisaa. Pallo edelleen Vaspilla ja siellä Vaspia sitten taklataan kovasti, jolloin pallo siellä pomppii ulos. Mä jäin katso peliin. Pallo edelleen Vaspilla. Ja Taina sieltä tekee breikkiä, mutta Lotta saa hänet taklattua kauniisti. Siellä seuraavaksi Anna Soiluva myös maihin. Pallo edelleen Vaspilla. Ja sieltä Niina Porkka, jonka jälkeen pallo pomppiikin sitten Warriorsien puolelle. Siellä tuli vähän nokoonia ja Chris viheltää scrubbin Warriorsille. eli niin sanotusti Meerami. Mies Rami. Wow! Anteeksi, mä voin puhuta tähän kameraan ääressä. Voi vähän huuta. Voi huuta. Lotta omistautuu sieltä hyvin Saa pallon ulos ja Miina siellä vastaanottamassa lähtee juoksemaan, taklataan Anna siellä kovasti. Sen jälkeen Martta saa pallon. Joo. Ja Martta tekee Warriorsin ekan try finaalipelissä. Piste. Valitettavasti konversiota ei tule, Tili avattiin. jolloin tilanne on 5-7 Vaspille. Warriorsia vastaa 5 pisteellä. Niin, kyllä te ymmärrätte. Juurikin näin. Ja Warriorsin vuoro potkaista. Potku menee sinne kivasti laitaan Elisalle ja Vasp ulos. Ja Warriorsin sisäänheitto. Minä kuulin ne pisteet sillä Mä kuulin ne oikein. Siellä hienosti line out, niin kuin pitääkin mennä. Siellä Julia oli vähän ahtaassa paikassa. Pallo edelleen Warriorsilla. Nätisti löydetty laitaan, mutta sieltä ei löydy Siellä oikein. ei tilaa ole kuitenkaan läpi mennä. Siellä SKR kovasti Yrittää raiteilla. kyllä,
Uusi levitys toiseen laitaan. Voisi löytyvän tilaa, mutta se on siellä maalissa valitettavasti. Siellä jäi pallo nyt mooliin. Siitä tuli jonkinnäköinen... mikähän toi sitten olisi ollut? Pallo tuli ulos ja... Ja Vaspi saa pallon. Sieltä Taina takataan ulos. Ja ilmat pihalle todennäköisesti. S-junan toimesta yritettiin nopeaa lainauttia. Ilmeisesti sitä ei nyt myönnetä Warriorsille. Chris Gibbons siellä tarkistaa, että Taina on edelleen mesesiivissä. Mesesiivissä? Mukana gameissa. Aha. Siellä ei varmaankaan tätä hyväksytä. En tiedä kyllä sitten. Ja Näyttää siltä, että tuomari viheltäisi tämän sisäänheiton not straight. Ja niinhän siinä sitten kävikin lopulta. Jolloin Vaspi valitsee sitten sieltä Scrumin. Ramin. Heija Ramin. Heija Ramin. Onneksi Warriorsin Rami on sen verran hyvä, että Tokkopa tästä omaa palloaan ulos saa. Tokkopa. No niin, no sieltähän se tuli Warriorsille. Kyllä. Kuten ennustettu, Miina lihamuurissa pyristelee. Tuki tuli onneksi ajoissa siellä. Levitetään toiseen laitaan ja Pääsee juoksemaan. siinä puolustus hieman ryysäsi ohi ja Juuli pääsi tekemään metrejä. Mutta valitettavasti pallo ilmeisesti käväsi eteenpäin. Oliko se syöttö vai oliko se eteenpäin tiputus, en nähnyt. Voi olla. Juuli myös sen näköisenä nyt, että Iskua vähän saanut. tuli hittiä enemmän kuin tilattiin. Joka todennäköisesti oli Vantaan salapallojen tarkoituskin. Siellä Rami taas. Ilmeisesti joku siinä Ramissa oli pielessä. Otetaan alusta. Pallo pomppii sinne Vaspien puolelle. Ja sieltä Vaspit eivät saa syöttöjä käsiin. Warriors ottaa nopean, mutta aika fyysisen näköistä peliä. Siellä painitaan nyt Katsojien edessä, joten se on selkien takana edessä, mitä sinne totta. Vaikea nähdä, että mikä on tilanne. Mutta Warriors saa pallon. Vaspille siitä penalti. Ja sieltä juoksee Martta pääsi pallon kanssa. yes! Ja juoksemaan loppuun asti. Martta on kyllä ollut semmonen mikä se on, finisher. Semmonen viimeistelijä kyllä tänään täällä turnauksessa. Kyllä. Ja siellä Jouli yrittää laidasta potkua, Versio mutta oli valitettavasti vaikea oli vaikea, joten se ei mennyt nyt tällä kertaa sisään. Mutta kulmaa. joka tapauksessa tämä vie Warriorsit 10-7 johtoon. Ja VRC tryyttäsi 5 pistettä. Ja sieltä taas Warriorsin potku. Oho. Virpi Sironen vastaa tähän myös potkulla. Sitten siellä on jonkinnäköistä jalkapalloottelun tapaista pallon hapuilua. Pallo lopulta Vaspeille.
Nyt on kaikki... Paljon painia. Näköjään Warriors tästä saa jonkinnäköisen penaltin. Ilmeisesti kädet oli rakissa. Wasp rauhoittaa tilanteen, ei ota nopeaa. Lähtevät sitten hyökkäämään toiseen laitaan. Siellä on voimakkaita juoksijoita. Anna Soilula sieltä Soilahti valitettavasti puolustuksen läpi. Try-viivan yli. Try-viivan yli, en mä tiedä missä se on. Konversio Hyväksytään, joten puoliajalle mennään pistein 14-10. Siirryttäessä Vantaan Salovalle johdossa.